Ei ruveta pompottelemaan toisia millään vaatimuksella, vaan ajatellaan omaa sydäntä. Omalle sydämelleni, omalle tunnelle minä saan antaa komennon. Älä välitä tästä, älä välitä tuosta. Välitä vain mistä? Jeesuksesta, Kristuksesta ja hänestä ristiin. Mutta älä rupea sortteeraamaan toisia uskovia tällä mittatikulla, eikö niin? Koska silloin sä löydät aina virheitä ja vikoja. Mä yritän tämän sanoa nyt tällaisella kalvolla, jota myöskin uudelleen ja uudelleen olen ottanut esille silloin, kun olen yrittänyt saada sanotuksi jotain, jota ei tahdo osata sanoa. Jokainen, joka on kuunnellut, allekirjoittanut, varmasti nähnyt tämän kalvon. Huomaatteko, siinä on tuollainen fraasi, joka on vain inhimillinen fraasi. Pääasia on, että pääasia saa olla pääasia. Se ei taida näkyä koko joukolle. Mutta sitten te näette, että siihen nyt pantu kaiken keskukseksi ristiin naulittu Jeesus Kristus. Tämähän syntyi sellaisessa tilanteessa, olin opettamassa Säämingin opistolla siellä olevaa lähetyskurssia joskus 70-luvun puolivälissä, ja taas mä iskin rajusti yhteen oppilaiden kanssa. Sitten on ehkä niin kärjistävä puhuja, joka vetää niin yksiviivaisesti, että siellä ne nousi takajalolle, ja me riideltiin oikein raskaasti siellä opistossa. Ja sitten mä sain 1-2 ajatuksia. Kuulkaa nyt, mä yritän kaikessa raadollisuudessa ja avuttomuudessa ja huonoudessa sanoa yhden asian teille. Ja silloin tämä syntyi. Me tietysti riideltiin näistä armolahjoista. No, se ei ole tärkeää. Älkää te välittäkö niistä. Ne loukkaantuu aivan. Mutta Raamattu sanoo, tavoitelkaa. No sanokoon mitä sanoo, mutta minä sanon keskity Kristukseen ja häneen ristiin naulittuna. Ja anna muun olla. On tai ei. No tietysti mun on hyvin helppo sanoa, mä oon puhunut 50-luvun alusta lähtien kielillä, niin en sano, että happamia on, sanoi Kettu Pihlajan Marjasta. Tällä lailla voi tietysti sitten sanoa vastaväitteeksi. Ja siksi mä tiedän, mikä niissä on kysymys olemukseltaan, enkä ole ollenkaan kiinnostunut niiden pumppaamisesta ja veivaamisesta uudelleen ja uudelleen. Mutta aivan sama, sakramentit voi tulla arvoon arvaamattomaan, jotka syrjäyttävät Herran Jeesuksen Kristuksen lopun ajan. Ihmiset on aivan täynnä, niin kuin eräs mun ystäväni sanoi, että hänen seurakuntalaisveljen päällä, kaapin päällä on se Danielin kuvapatsas. Te ehkä vanhemmat muistatte, kuinka Kilpikylällä kierteli ympäri Suomea ja oli valtavan iso Danielin kuvapatsas. Toinen jalka oli Itä-Saksa ja toinen jalka oli Länsi-Saksa. Ja vuonna 1985 piti Kristuksen tulla. Eipäs tullut. Ja uskot oli sitä, että kyllä sanomalehti ja Raamattu pitää ihan kirjaimellisesti paikkansa. Voi meitä. Me keskitymme, ymmärrättekö tällä? Nehän on kyllä raamatullisia asioita. No eikö se ole hyvä, että Raamattuun? Ei ole hyvä, jos keskitytään Raamattuun, huomaatteko? Niin, että se varsinainen Raamatun sisältö, joka on Jeesus Kristus, ja nimenomaan Jeesus Kristus syntiemme sovittajana, Golgatan ristillä olevana Kristuksena jää sivuun. Silloin Raamattu vie meitä harhaan. Muistattehan Jeesuksen kiusauskertomus. Kyllä perkelekin osasi käyttää Raamattua. Ja muistattehan, miten Jeesus sanoi fariseuksille, että te tutkitte kirjoituksia, teidän mielestänne niissä on iankaikkinen elämä. Ja ne juuri todistavat minusta, mutta te ette tahdo tulla minun tyköni, että saisitte elämän. Vaikka osasit koko Raamatun ulkoa. Jos ei sinulla ole sydämen rakkaussuhdetta Jeesuksen Kristukseen, hukkaan menee sinun Raamatun osaamisesi. No tähän moni loukkaantuu kauheasti, että sähän halveksit. En minä Raamattua Jumalan sanana halveksi, mutta sen oikeasta käytöstä on kysymys. Sitä voidaan käyttää, niin kuin kaikkia voidaan käyttää myöskin väärin. Jollei evankeliumi Kristuksesta ole kaiken keskuksesta, niin vähitellen sinne ja tänne me menemme näissä väärinkäytöksissä. Siellä on myöskin voima. Nythän moni uskoo hänen elämänsä suurin ongelma, että hänellä ei ole voimaa. Kun mä saisin sen voiman, mutta oikein puettaisiin voimalla korkeudesta, niin kuin apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa, te saatte voiman. Ai, sitten kaikki asiat ratkaisevat. No mene toisen korintolaiskirjeen 12 lukuun. Siellä oli tavattoman nerokkaan ihmisen sydämen tunnustusta. Huippuälykäs, tavattoman tehokas, aikaansaava, äärimmäisen energinen, voimaa täynnä oleva ihminen. Eli Saulus Tarsolainen, eli Paavali. Ja mitä Jumala tekee kukistaakseen voiman? Hän antaa saatanan enkelin ruhjoa, pistimen lihassa ruhjoa miehen täysin voimattomaksi. Niin, että mies tunnustaa,
Sinun voimasi tulee täydelliseksi vain silloin, kun mä olen todella heikko. Siksi on järkyttävän nähdä. Mä ajattelen nyt rakasta veljeni, jonka me kanssa olen aika läheisessä yhteistyössä ollut viimeisen 4-5 vuoden aikana. Pomarkun kirkkoherrana hän pääsi eläkkeelle, Sakari Pöyhönen, en tiedä tunteeko teistä vanhemmat hänet ainakin nimeltä. Hän oli hyvin paljon siinä jengilähetyksessä mukana aikoinaan. Kun katsellut hänen kipuansa ja tuskiansa viimeisten kuukausien aikana. Hänellä on myölooma, joka on vaikea verisyöpä. Nähdä, miten alle 70-vuotista miestä muserretaan. Ja lyödään kyllä niin syvään voimattomuuteen. Me ollaan tunteja yhdessä keskusteltu puhelimessa, että kuule olla mitään muuta ei jää. Ja mitään muuta, jos hän tästä vielä selviää, hän haluaa julistaa kuin yhtä ainoata asiaa. Ja hän kutsuu sitä lahjavanhurskaudeksi. Sillä evankeliumissa on aina aivan kuin 2 puolta, jotka kuuluvat yhteen. Toinen on Kristus, meidän sovittajannamme syntiemme tähden Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja toinen on se usko, joka ottaa tämän sovituksen sanan vastaan, ja josta me käytämme nimeä uskon vanhurskaus, lahjavanhurskaus, luettu vanhurskaus. Siinä on se evankeliumin varsinainen ydin tässä kokonaisuudessa. Hän haluaa nimenomaan sitä juuri niin. Silloin kun oikein riisutaan, kaikki voima katoaa. Useimpien meidän kohdalla ei ole kyllä kysymys, että puuttuu voima, vaan puuttuu todellista Kristuksen tuntemista ja häneen sidottuna olemista. On liikaakin oman minän ja oman ylpeyden voimaa. Eli tämä, ja näin me voimme jatkaa. Mä olen pyhityksen ottanut sinne yhdeksi. Me otamme sen seuraavalla oppitunnilla esille, en tartu siihen sen enempää. Sitten otan teologia. Me voisimme tähän lisätä vaikka naispappeuden. Olavi, mitä mieltä sä olet naispappeudesta? Älä viitsi puhua minulle siitä. Minä haluan keskittyä Kristukseen. No Olavi, mitä mieltä sä oot homoudesta? No juu, olkoon miten on. Nyt tulee kaiken näköisiä kumma. Me elämme Sodomassa ja Gomorassa. Jolloin kaikki, mitä te Raamatusta, ystävät, luette Sodoman ja Gomoran synnestä, nehän on kirjaimellisesti totta meidän keskellämme. Ja meidän on opittava elämään tällaisessa yhteiskunnassa, sanoisiko tällaisten uskonnollisten järjestelmien ja systeemien keskellä, ja säilytettävä tiukasti Kristus koko ajan silmien edessä. Kuka meistä tietää, mitä pitää tehdä, mitä pitää sanoa? Yksi sanoo noin ja toinen näin, olkoon, mutta keskitytään Kristukseen. Älä sitä surra, jos et tiedä, miten pitää asennoitua siihen ja tähän ja tuohon päivän poliittiseen, miten pitää asennoitua finanssikriisiin, miten pitää asennoitua noiden pankinjohtajien kauheisiin ryöstö- tai bonuspalkkoihin, jotka veivät heidät valheen ja petoksen tielle, ymmärrättekö? Miten pitää asennoitua subprime-lainasysteemiin, jotka johti tähän meidän nykykriisiimme, eikö niin, löytyy vaikka kuinka paljon. Ei Jumalan lapsi tunneta, että hänen sydämensä on sidottu yksin Jeesukseen Kristukseen, vaikka hän jää neuvottomaksi. Ei ole vastausta. Eli täältä löytyy tämä. Palataanpa uudelleen siihen äskeiseen tekstikalvoon. Se on niin hyvä siinä, mitä se sanoo meille. Katsokaa tuota jo vaikka 3:11. Niin usein kun te syötte tätä leipää, juotte tästä maljasta, mitä te julistatte Herran kuolemaa. Tätä mä oon usein halunnut tähän loppuun. Siis saada olla Jumalan lapsi merkitsee. Minun elämän tehtäväni on olla julistamassa Herran kuolemaa aina siihen asti, kunnes hän tulee. No sehän on niin voimatonta. Julista voima Jeesusta, joka on ylösnoussut Jeesus, joka on väkevä Jeesus, joka on parantava Jeesus. Eikä ristiinnaulittu hänen kuolemaansa. Siinäpä se hulluus on evankeliumin hulluus. Ja siinä on evankeliumin voima. Se onkin niin kätkettynä se evankeliumin voima, että järki sanoo, että eihän tässä voi olla mitään voimaa. Muistatte, kun Paavali siellä roomalaiskirjeen 1. luvussa tuo tämän evankeliumin ytimen esille, kuinka hänet on valittu julistamaan Jumalan evankeliumia. Ensimmäisessä jakeessa hän sanoo tällä tavoin. Ja sitten julistamani evankeliumi hän kertoo, kuinka se on jo luvattu pyhissä kirjoituksissa. Se on sanoma hänen pojastansa. Ja sitten hän kertoo siitä jotakin yksityiskohtia 1. luvun alussa. Ja sitten hän sanoo
jotakin, haluaisin päästä myöskin teidän luoksenne sinne Roomaan, siis uskovien pariin, mitä? Julistamaan evankeliumia teille Roomassa asuville, uskoville julistamaan evankeliumia. Eihän ne enää tarvitse, hän on jo kuulleet, eikö nyt pitää mennä jonnekin enempään. Ei vaan, sitten hän sanoo näin, 16 jae. Minä en häpeä evankeliumia. Mä jäin oikein miettimään. Minä en häpeä evankeliumia. Miksi uskoville pitää sanoa, minä en häpeä evankeliumia? Juuri siksi, että uskovat aina vain, no lauletaanpas uudelleen saman vanhan laulun vaan, kertosäkeistö jälleen kerran. Antakaa mennä, pojat. Älkäämme koskaan kyllästykö tähän lauluun. Paavali jatkaa, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Mikään muu ei voi pelastaa meitä iankaikkisena. Ja eikö se ole valtava voima, mikä pelastaa syntisen ja jumalattoman ihmisen iankaikkiseen elämään. Tuo hänelle syntien anteeksi antamuksen ja iankaikkisen elämän. Sehän on äärettömän suuri voima. Sehän vasta on voimien voima. Ei se, miten minä pullistelen hengellisiä lihaksiani ja teen sitä ja teen tätä ja saan aikaan jotakin ihmeasioita. Mitäpä niistä? Verrattuna evankeliumiin, joka todella ainoana sanomana tässä 6,5 miljardin ihmisen populaation keskellä tänäkin päivänä tuo iankaikkisen autuuden ja pelastuksen kaikille, jotka evankeliumin kuulevat ja ottavat sen vastaan. Siinä on todellinen Jumalan voima siinä yksinkertaisessa evankeliumissa. Me voisimme jatkaa näiden kohtien esiin ottamista. Te huomaatte, kuinka siellä sitten hyvin terävästi Paavali jo korintolaiskirjan alussa sanoi, että tämä evankeliumi on hullutusta. Puhe rististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme taas uudelleen, se on Jumalan voima. Emme me tarvitse muuta Jumalan voimaa kuin tämän. Niin kuin tässä äsken johdantopuheessa pääruodossa on, yhä syvemmälle evankeliumin salaisuuteen. Tajuten, että mä olen vasta aivan kuin raapinut sen evankeliumin suuren aarteen pintaa. Mehän ole vielä päässyt niin kuin todella syvälle juurtumaan evankeliumin sanaan. Ne seuraavat ajatukset, jotka itselläni olikin mielessä, oli niitä esteitä, jotka estävät meitä Jumalan lapsina todella syvälle juurtumaan evankeliumiin. Löysin 10 kohtaa, en mä taida ehtiä millään niitä ottaa läpi, mutta sitä tajuaa, että ikään kuin henkivallat, meidän oma lihamme, tämä nykymaailma tekee kaikkensa, että me kuulemme kyllä evankeliumin, juu, ihan oikein, mutta sitten se on kuin vesi hanhenselästä. Se menee päähän, mutta se ei lyökkään niin kuin läpi. Se ei mene meidän sydämeemme. Se ei niin kuin sisäisesti pane meitä liikkeemme kiintymään ja rakastumaan entistä syvemmin ja aidommin ja vilpittömämmin Herraan Jeesukseen Kristukseen. Mutta otan joitakin kohtia. Eli ensimmäinen on tämä ongelma, että kun me olemme lapsesta asti kuulleet sanan evankelium, ja me tiedämme aivan hyvin, joka ainoa tässäkin oleva tiesi erittäin hyvin, mitä evankeliumi sisältää, niin se on muuttunut meille lauseparreksi. Kun asiaa toistetaan tarpeeksi monta kertaa, me tylsistymme siihen, niin kuin tiedätte, sellainen vuorotyö, jossa samaa liikettä joudutaan tekemään 8 tuntia tai 7 tuntia päivässä, on äärimmäisen kuluttavaa. Se on raskaimpia työtehtäviä, mitä meille koskaan voi tulla. Sama liike, sama toimija. Niitäkin tosi nykyään robotit ovat korvanneet siinä ihmistyön hyvin pitkälle, mutta vuosisatoina näin, se oli pakko ihmisten tehdä. Ja nyt me kuulemme ja kuulemme ja kuulemme samasta asiasta. Ja silloin me turrumme. Me aina olemme jotakin uutta, jotakin tuoreempaa, eikä niin juuri saman vanhan laulun vaan. Ja tämä on yksi semmoinen henkien taistelu meille, että me nöyrtyisimme. Mä tässä lainaan nyt vanhaa ystäväni, tohtori Per Wallendorfia, hän on kirjoittanut näin. Olen huomannut julistustyössäni, että jolleivät ihmiset muuten haukottele kirkossa, he alkavat haukotella viimeistään silloin, kun aletaan puhua evankeliumin keskuksesta.
Me olemme niin tottuneet kuulemaan ja lukemaan Jeesuksen sovitustyöstä, että kadotamme helposti tajun sen tuoreudesta, jokapäiväisestä syntien anteeksi saamisessa. Meidän on kuitenkin yhä uudestaan saatava kuulla tästä perustotuudesta, että Jumalan sisimmässä on nyt suuri rauhan meri, joka Kristuksen kautta koskettaa ihmistä. Vaikkei tämä totuus jokaisena opetuskertana koskettaisikaan ihmisen sisintä, niin että hän ilostuisi hengessään ja kiittäisi hallelujaa, se koskettaa silti ainakin hänen järkeään ja auttaa häntä tiedollisesti juurtumaan tähän totuuteen, niin että siitä tulee hänen elämänsä vankka perusta, josta hän ei hevin suostu pois. Eikä ole viisaasti sanottu. Ja tämä on aika kauan aikaa sitten tämä hänen puheensa katkelma, jonka tähän olen tallettu. Juuri niin. Tänään se on aivan sama. Tässä on se eräs henkivaltojen taistelu, josta voisi melkein profetoida, että jos evankelmikoulu keskittyy vain evankelmiin, ei menestystä tule. Johan me tiedetään. Mitä tänne Kajaaniin asti tulette samaa asiaa puhumaan? Tänne pitää tuoda jotain uutuuksia sieltä etelästä. Vähän hienompaa. Tämä on se yksi henkien taistelu. Toiseksi, emme sittenkään osaa elää evankeliumista. Usein olen lainannut vanhan ystäväni. Itse olen ollut jo aikoinaan myöskin Kansan Raamattuseuran telttaevankelistana yhdessä Erkki Lemisen kanssa. Itse olen silloin siinä karismaattisessa vaiheessa, meillä oli vähän vaikeuksia tulla toimeen toistemme kanssa. Erkki oli jo alkanut ne vaikeat kriisit omassa uskon elämässä. Nyt hän kirjoittaa näin. Ihmiset myös uskovat, ovat perusluonteeltaan ja lapsesta asti kuulemansa lainomaisen julistuksen tähden siinä määrin lain alla, että he eivät rohkene uskoa noin suuren armon ja vapauden voivan olla totta. Kuullessaan evankeliumia he voivat ilahtua pieneksi hetkeksi kuin valon välähdyksen nähneenä. Mutta sitten laki ja lainomaisen julistuksen kuunteleminen valtaavat heidän mielensä. Evankeliumin julistajaa epäillään löysäläiseksi ja hänet torjutaan kyllon terävästi nähdä. Siis tuntuu joskus, että nyt tähän rakkaat Jumalan lapset, nyt he alkaa tajuta jotain Kristuksen suuremmoisuudesta. Siitä syvästä rakkaudesta, siitä pohjattomasta sovituskuoleman merkityksestä. Mutta sitten tulee se mutta. Ei riitä, että. Sitten sinulla pitää olla sitä ja nyt tulevat, ymmärrättekö, tulevat kymmenykset, tulee henkikasteen, tulee uudistusynty, tulee parannuksen tekeminen, tulee luopuminen siitä, ymmärrättekö.